Remo täällä ja hyvää joulupäivää kaikille. Itse nauhoitan tätä videota kello 0.42 joulupäivänä, siis tosin, eli siis aattoillan jälkeen. Oli taas semmonen päivä, että piti ottaa tähän asti, että selvenin siitä pahasta olosta, joka tuli siitä hirveästä syömisen määrästä, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Oli melkoiset överit ja paha olo siinä muutaman tunnin, mutta nyt on ihan täysissä voimissani taas ja mä oon siis ihan tuoreeltaan nauhoittamassa tätä videota. Tää on tuore huttivideo, tää on tuore video NRistä vaude. No, sehän johtuu siitä, että mulla on jotain kamaa täällä hutissa, mistä mä en oikein keksi semmoista hyvää tapaa päästä eroon muuten kuin se, että ne käyttää jotenkin YouTube-ystävällisesti tässä. Elikkä siis, kuten voitte arvata, niin tässä nyt ei oo mulla oikeastaan mitään toimintaa ollut hutissa viime aikoina. Mä en lähtenyt Movembereihin mukaan, mä en oo tehnyt joulukuussa oikein mitään täällä muuta, kun silloin täällä on vapaa-ajalla saattanut pelata draftia. Ja sitä vartenhan multa löytyy keräilykortteja sen 67 kappaletta taas tosta draftista. Siis taas. Ja mä mietin, että ei oo mitään muuta järkevämpää tapaa käyttää niitä kuin mennä setteihin ja läntätä ne näihin 10 kortin paketteihin. Nyt menin kyllä väärään paikkaan. Mutta tänne näin kun mennään, niin draftipalkinnoissa on siis tämä näin kultapaketti, 10 keräilykorttia, niin saa sen 7,5 tonnin paketin. Mitä te tiedätte? Täällä on Crossman jo check. Mut kuitenkin niin saa siitä sen 7,5 tonnin paketin, missä on 10 korttia, yksi rare pelaaja. Ja mulla on näitä nyt 6 varaa tällä käyttäjällä. Ja sitten mä oon myös toisella käyttäjällä pelannut draftia. Ja se on mennyt paljon paremmin jostain yllättävästä syystä kuin tällä pääkäyttäjällä. Just sen takia, koska siellä ei oo tullut niinku... Siis ymmärrättekö te? Mua ei ole tunnistettu siellä. Ja se on ollut ihan loistavaa pelata niin kuin pitkästä aikaa silleen, että kukaan ei ole tunnistanut. Koska siis jotenkin vaan tuntuu, että siellä on ollut pelaaminen paljon helpompaa. Olisi pitänyt harrastaa tämmöistä aikaisemminkin, mutta siellä on myös noita keräilykortteja. Ja mennään sinne avaamaan myös joitakin paketteja. Mutta nyt mä hoidan tästä 6 näitä 7,5 tonnin paketteja. Ja toisella käyttäjällä saa niitä 7, koska siellä on yli 70 lappua. Joten tästä saa 13 pakettia, jotka on yhteensä coinseissa 97 500 arvosta. Ja sitten tietysti tässä vähän niinku pakettien lomassa voin kertailla vähän juttuja omasta jouluaatosta. Nyt ei ole kyllä ihan, nyt on kyllä yli 10. Tässä on aina 7 rivissä, pitäisi muistaa se. Ja nää on siis ihan tradable paketteja, mä oon näitä yhden tehnyt aikaisemmin. Ja siitä tuli Logan Couture, mitä mä muistan. Mä tein sen ihan testillä. Muistaakseni. Tässä välissä, kun en ole nauhoittanut pitkään aikaa, niin tässä on jopa muokattu ihan kokonaan uusi tommonen, niin sanotusti tommonen kiiltokuva kansi näille korteille. Nyt se menee ylhäältä alas, kun eikö se aiemmin mennyt vasemmalta oikealle. Hei. Mitä kummaa? Onks draftilaput tradable nykyään? Nytkö mä vasta huomasin tää? Joku bugi tuli tossa. Niin, siitä piti vielä kysyä, että nyt kun on kaikki herännyt joulupäivään tässä, niin te varmaan ootte nyt tietoisia kaikki jo siitä, että mitä te saitte joululahjaksi tässä näin. Voin itse kertoilla omista hyvin pikaisesti hetken kuluttua, mutta useimmat, uskon näin, niin jotain lahjoja saivat ja jotkut jopa antoivat. Niitä tietysti tilanteesta riippuen, mutta täällä on nää 6 pakettia nyt sitten. Kyllähän nää ihan kelvollisilta näyttää. Vähintään 3 pelaajaa muita kuin pelaajakortteja. Yksi harvinaista. Okei, tästä näin. Elikäs mulla meni aatto lähti käyntiin sitten, kun tästä ensimmäisestä paketista tulee Jussi Jokinen. Niin jos näistä paketeista ei tuu niinku mitään, niin mä teen aina silleen, että mä pikamyyn pelaajat ja laitan loput kokoelmaan. Ja kyllähän näistä jotain coinsia saa kuitenkin, niin sehän on ihan kiva. Siitä niin. Mulla ei täällä enää coinsseja ole tietyistä syistä, mutta siis okei, jos noista paketeista ei tunne mitään hyvää, niin mä voin vaan selittää tätä mun tarinaa tässä. Tää tulee Playcanets. Elikäs, mitäs se nyt meni? Tuli mukavat 4 tuntia nukuttua tässä ennen aattoa ja se nyt ei oo sinänsä niin kivaa, koska piti lähteä sitten hommiin tossa. Elikkä mulla oli pukki hommia,
Ymmärrätte varmaan, mitä tällä tarkoitan. Ja kävin 3 osoitteessa. Ja tienasin siitä sitten ihan kivat joulurahat, 160. Näin ollen. Mikä oli ihan mukavaa sinällänsä. Ja nää kivat joulurahat, kato lääd, jopa 86 vaan, mutta se on kyllä silti pikamyynti, mä tiedän se. Niin nää joulurahat kyllä mahdollistaa aika hyvin sen, että pääsee hankkiin uuden puhelimen, ja sitä kautta mahdollisesti sitten tulevaisuudessa pystyisi taas striimaamaan tässä siis somasti kunnolla. Siis niinku kunnolla, ei mitään giveaway-striimejä, vaan niinku ihan, siis jos tekis edes yhden kunnon striimin, niin sillä jo niinku loppuisi semmonen melkein 2 vuoden, no ei nyt oikeesti. Olisiko semmonen 1,5 vuoden kuivakausi, kun ei ole tehnyt yhtäkään kunnollista striimiä koko sinä aikana. Täältä tulee TalkCheck. Niin onhan se vähän silleen, että se on vaan johtunut siitä puhelimesta, mikä mulla on tällä hetkellä sitten se, mikä netti on yleensä tässä taloudessa, missä minä asustelen, niin käynnissä, niin se ei ole vaan ollut mahdollista, se striimaaminen. Siis yksinkertaisesti näin se on mennyt. Eikä siinä sitten sen enempää. Ja sitten ne hommat meni kyllä 2-3 meni aivan loistavasti. Kyllä mä oon ihan ammattilainen tässä, siis iästäni riippumatta, niin kyllä mä osaan nää hommat. Kato, Cochlear. Niin 2-3 meni tosi hyvin ja 3 meni sitten ok, se vaan johtui ylipäätään siitä, että itse asiassa mä en yksityiskohtaisemmin edes saiskaan, koska pukilla on vaitiolovelvollisuus, tiesittekö sen? Mutta joka tapauksessa tulin sieltä sitten himaan. Ja sitten tietysti omat perussukujuhlahommelukset, kyllä te tiedätte nää. Täältä käyttäjältä ei loppujen lopuksi paketeista tullut juuri mitään. Siinä meni sitten koko loppuilta ja se oli kyllä huhhuh, mikä olo sitten sen jälkeen kerta kaikkia. Mutta mä oon aika varma, että noista paketeista, mitä niiden sisällöistä, esimerkiksi sopimukset menee tällä hetkellä niin kuumille kiville johtuen siitä, että NS-joulunuubit ovat juuri saaneet pelin. Tää siis ei ole mitenkään offensiivinen termi, vaan sillä vaan käytetään yleisesti näin leikkimielisesti. Uskokaa nyt leikkimielisesti nimitystä niistä, jotka ostavat pelin jouluna ja alkavat sitä sitten pelailemaan sitä kautta. Niin niitä on nyt niin paljon, kato kun uusia pelin pelaaja on tullut tässä just nyt niin kuin joulun aikaan niin älyttömästi, niin sitä kautta sitten hinnat varsinkin sopimuksella nousee, kun kaikki vaan haluu niitä. Tosin riippuen siitä, että nyt ei ole tullut mitään massiivista pakettia vielä. Tosin voin kyllä ihan rehellisesti sanoa, että en ole kyllä viime aikoina seurannutkaan näitä paketteja täällä yhteensä. 2, 7, 3. Onhan tossa selkeä lisäys ollut tossa noin, mutta kyllä mä muistan, että 14 oli yli 400 000 pelaajaa, että mikäs tässä nyt sitten? Ja se oli kyllä tältä käyttäjältä sitten siinä. Ja tästä sitten toiselle pikkuhiljaa. Täällä taisi olla 74 draftilappua valmiina. Molemmilla käyttäjillä siis oli draftit kesken, mutta eihän se nyt mitään tässä tilanteessa haittaa. Ja siis jos te kuvittelitte tuossa, että mä sillä 160 aion hankkia sen uuden puhelimen tässä välipäivänä, niin sehän nyt ei pidä paikkansa. Kyllä mulla nyt on muitakin tuloja ollut tässä, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. 2 eri lähteestä, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Voitte vaan arvuutella näitä siis kuitenkin, mutta en mä nyt niitä sano. Siis missään oikeissa töissähän en käy, mutta kyllä olen perin ylpeä siitä, että pystyn hankkimaan puhelimen. Siis ihan niinku ite ansaitsemillani rahoilla nyt sitten. Ensimmäisen sellaisen sorttia, mutta kuitenkin niin. Kato, täällä on varausmestarit, ensisijainen pelimuoto. Ja täällä käyttäjällä on coinsia. Hulppeat. 5 000. Ja täältä löytyy vielä se 74 lapun kokoelma. Ja nyt teillä on tässä just tilaisuus vaikuttaa. Nytten siis oikeesti. Kommentoimalla, niinku mistä puhelimista te nyt tiedätte tässä. Koska jos ajattelee sitä striimaamista, niin sitä vartenhan sen puhelimen ominaisuuksien täytyy olla vähän semmonen, että se kestää tosi hyvin lämpenemistä. Ja sit se netinjako ei pätki. Se kestää tosi hyvin niinku isojen sovellusten pyörittämistä. Ja se pyörittää niitä sovelluksia tosi hyvin. Ja tää on oikeastaan se pääjuttu siinä, että se on tehokas, se on kestävä. Niinku ei ulkokuoreltaan. Kyllä mä nyt pidän niistä huolta, mä en niitä paljon pudottele, mutta
Siis silleen, että se on kestävä se systeemi, mistä se on kasattu se. Oletan sanonut trofin, wowde. Mutta kuitenkin, niin mitä mä oon tässä ajatellut? Niin on joko Honorit 7, 7 Premium tai 8, tai sitten nää OnePlusat 2 tai 3. Niin mitä mieltä te ootte, että millä perusteella näistä on mikäkin paras? Kaikki näistä mainituistahan mulla siis on varaa, mutta silleen niinku ois kiva katsoa sitä hinta-laatusuhdetta ennemmin kuin vaan sitä hintaa siinä, jos te ymmärrätte mitä tarkoitan. Että vaikka jollakin saattaa hinnan lisätessä tulla lisää laatua, niin tarkoittaako se sitä, että se hinta-laatusuhde on siinä parempi suhteessa tiettyihin muihin mainittuihin. Mutta sitten muuten, niin eipä mulla sen ihmeellisempiä joululahjoja ollut. Leffalippuja, about. Ne on ihan mukavia. Kyllä mä tykkään leffossa käydä aika paljon. Tiedänkin niistä aika paljon. Nyt on kyllä, ei mene ihan itse kehuksi, mutta about kaikki muut niistä, niin on semmosia, että mä nytten niitä nytten tähän videoon nyt niin sen enempää alkaisi mainitsemaan. Ja mitäs tässä sitten joululomalla, niin no, mulla nyt on se tässä, että en nyt niin paljon ehdi niitä videoita tekemään nyt tässä tulevaisuudessakaan. Mä toivon, että te tuutte tottumaan siihen pikkuhiljaa. Mutta joka tapauksessa tässä, kun on noin nuorten MM-kisat edessä, niin mä pyrkisin nyt tekemään jotain uutta. Katsotaan, miten se lähtee liikkeelle. Jos moti loppuu kesken kaiken, mitä nyt en toivo, niin ehkä se sitten jää kesken vähän niin kuin, mutta mä toivon, että mä jaksan kantaa sitten nää jutut loppuun saakka, mitä mä tuun niitten nuorten MM-kisojen kohdalta aloittamaan. Elikkä ensinnäkin se alustava video. Katon, miten mä ehin sen vääntämään. Mä toivon, että se olisi tubessa jo ennen tsekkipelin alkua. Mutta siis totta kai siis, tässä nyt on tää joulupyhät on niinku lätkäfanin osalta näitä, tätä nuorten MM-kisojen aikaa. Ja sehän on ihan mahtavaa, koska ne kisat on ihan mahtavia kaiken. Lisäksi ne on nyt vielä taas Pohjois-Amerikassa. Niitä vaan ei voi jättää väliin mistään hinnasta tässä. Mitä te veikkaatte jo nytten vähän, että mitä tulisi niissä kisoissa tapahtumaan. Mä tuun vetää omat ennustukset sitten tossa ja tuun kattoo sitten, että mitä EA-kokonaisuuksien puitteissa olisi niihin jengeihin tunkenut. Nehän on ihan pielessä, mutta siis katsotaan ne nyt muuten vaan. Elikkä 7 pakettia täällä näin ja aletaan näitä sitten availemaan taas Jarkon löpinöillä alusta loppuun. Ohitetaan animaatio Matthew Kachuk. Tää on uusi kultakortti, mä luulen, että tästä saiskin jotain jo. Varsinkin kun tää on niin törkeen nopea ja muuta. Mä tain säilyttää tän toistaiseksi, mutta nämä kaksi kyllä lähtee. Katon niiden hinnat sitten myöhemmin. Mut muuten niin, kokoelmaan. Sitten, seuraava paketti, ohitetaan animaatio. Connor Hellebuyck, toikin on uusi päivitetty kultakortti, niin mä voin senkin säilyttää. Mä en tiedä, katon näiden päivitettyjen kultakorttien hintoja ollenkaan, koska mä en oo seurannut huttia siis käytännössä yhtään sitten niiden päivittymisen. Mä tiedän vaan, että ketä päivitty. Ja onhan se ihan farssi, että EA selittää, että ne ei voi boostata näitä pelaajia niinku siis silleen järkevästi. What? Tän on pakko maksaa jotain. Tän on pakko maksaa jotain tässä vaiheessa vielä. No niin, tulihan sieltä nyt sentään jotain. Auston Matthews. Matthewsi! Kattokaa nyt tätä. 90 nopeus, 90 joka paikassa. Hullu äijä. Kyjä. Mulla ei olisi pitänyt sanoa tota, nyt se nyt tulee, mä leikkaan tuon. Se lipsahti, anteeksi. Mutta laitetaan tästä näin kaikki kokoelmaan. No niin, tuli sentään jotain. Tämä oli siis draftipaketit perskutarallaan. Näistähän tulee prohviittia. Mitäs täältä tulee sitten pelaajana? Tää on FC on 86, se on taas joku päivitys. Eiks tää, onko se oikeesti kanssa? Mä en muista enää muuta kuin Viktor Löövin nopeus on 82. Muuta mä en muista siis. Mutta siis niin siitä, että kun EA selittää vaan jotain siellä, että no kun se riskeeraa sitten jonkun tämän pelin toimivuuden, jos haluaa boostata erikoiskorttiversiot, niin kuin näitä päivitettyjä kultakortteja sille epätasaisesti ja kaikkea muuta ihme sörsessöniä ne oikein suoltaa sieltä. Mä en ymmärrä tommosta. Miten vaikeeta voi olla tommoselle tämmöselle videopelin pyörittäjille niin kuin pistää numeroita tauluun? Huhhuh, mitä monimutkaista se herttaloppikaa myynti. Mitä siinä voi olla sit? Mä en
Mut mä en nyt lähde tähän. Mä tiedän, että tää asia vaatisi taas jonkun 2 tunnin analyysi-statsivideon, mutta mulla vaan ei ole niihin aikaa. Eikä valitettavasti myös kärsivällisyyttä. Koska siis nää hommat vähän on mennyt tänä vuonna vähän silleen, että kyllä se osaltaan on myöskin tää sekavuus tässä NRissäkin vielä, mikä siitä on vienyt mielenkiintoa pois. Tää on siis ihan subjektiivinen mielipide, muistakaa se kaikki mielipiteet on subjektiivisia. Jos te nautitte tästä pelistä vielä ihan yhtä paljon tai enemmän kuin koskaan ennen, niin olen iloinen teidän puolesta. Se on näin vaan. Ja toivon, että se jatkuukin näin. Ja toivon, että vaikka muuten nämä huttivideot tulee nyt jäämään vähin, niin saatte sitten materiaalia katsottavaksenne sitten muilta kanavilta myös, mistä tykkäätte. Tehdään näin. Tää kuulosti ihan kuin noilta mun joulupukkihöpinöiltä tänään, että olisin vähän puhunut vielä hitaammin, niin mä olisin kuulostanut ihan täsmälleen siltä, mitä mä hölisin siellä keikoilla. Noni, tää oli sitten tältä erää tässä. Backopeningin suoritettu. Hei mun nyt vähän hävettää tässä, kun se varsinainen arvo, mikä näillä draftipaketeilla oli, se 97,5 tonnia. Niin onhan se nyt vähän silleen, että joten pistetään tästä vielä 3500 hopeapaketta. No niin, tästä näin. Roin, Kunti, Aspun, Emmän, Eksin, joka katsoi. No niin, 560. Näkemiin tältä erää. Eiku, en mä jaksa vielä lopettaa. Mun on pakko katsoa ton Matthewsin hinta. No niin, anna nyt ees joku 10 tonni sieltä, niin olen tyytyväinen. Ai niin, sitä ei näe enää. Mä olin jo ihan unohtanut sen. Kyllä tästä 7,5 tonnia näyttäisi saavan niinku saman tien käytännössä. Tai no 7 tonnia. Mut hei, rohviittia. Tyhjästä nyhväsin draftilaput ja sitä kautta paketit tästä. Toi Marner, no en nyt oo kattonut, mutta veikkaisin, että maksaa vähän enemmän, koska siis, joo, toi näyttää hyvältä. 6. Joo, Marneri on semmoset 30 tonnia. Juu, ihan kiva. Siis tätä mä meinaan sillä tasapainolla. Kun päivitetään CHL-pelaaja niinku isoille kokonaisuuksille, niin käy just näin. Tasapaino statseissa, siis niinku statsien tasapaino, ei toi statsitasapaino, jos kamaan kyllä tajutte mitä mä tarkoitan tässä, mutta siis tossa noin. Lämärin tarkkuus, tarkkuudet siis suhteessa noihin voimiin, ei vaan mihinkään. Ja se johtaa siihen, että näillä CHL-jätkäpäivityksillä on ihan törkeen kovat laukaisuvoimat. Ja toi oli vaan yksi esimerkki. Mutta mä tiedän, että tästä voi tulla iso jaarittelu, jos mä jatkan yhtään pidemmälle. Koska kyllä te tiedätte, mulla on taipumuksia siihen. Jotenka toivottavasti te vietitte kaikki mukavan joulun kerta kaikkiaan. Ja jotkut varmaan sai NRin nyt joululahjaksi tässä. Mikä on hienoa, just tähän niin kuin loman kynnykselle, niin pystyy alkaa vähän niin kuin grindaa sitä heti alusta niin kuin ihan täysillä sitä kautta. Mikä on yksi hyvistä puolista siinä, että sen saa heti jouluna. Mutta tää taisi olla valomerkki kyllä mulla. Mut näkemiin ja ehkä vielä joku päivä nähdään tämmöisissä samanlaisissa vastaavissa joulutunnelmissa pakettien kanssa vielä. Tiedä sitä. Mut toisaiseksi tää oli tässä näin.